Sunnuntaina 13. päivä kello 13 täältä lähdetään yhdessä Ruotsin ja Venäjän kanssa charterkoneella kohti Edmontonia. Meillä on toki siinä matkalle annettu nyt järjestäjän puolesta tieto, että pysähdytään ainakin kerran Reykjavikissa tankkaamaan ja siitä sitten uudelleen pienen pompun kautta kohti Edmontonia. Ja sitten tosissaan, niin kuin tuossa Pendo mainitsikin, niin 4 vuorokautta hotellihuoneissa karanteenissa kaikki omineen, eli yksi ykkösissä ollaan ja joka päivä meitä sielläkin testataan ja itse asiassa testaaminen ei sitten lopu siihen, vaan niin kuin NHL-kuplassakin, niin päivittäin koko joukkue testataan kertaalleen, plus että joka aamu kun me menemme hallille joukkueen kanssa, toki asutaan hotellin yhteydessä olevassa Marriottissa, josta on suora kulku hallia meidän koppitiloihin, mutta joka päivä niin sanotusti meidät lämpömitataan, eli kuume mitataan ja sitten otetaan koronatesti aina, kun sinne hallille mennään. Ja tietynlainen karanteeni myös jatkuu vielä sen 18 päivän jälkeen, kun 18-21 päivät, niin me emme vielä ole niin sanotusti vapaat kuplassa, vaan ainoastaan pystytään liikkumaan sitten jo käytävillä ja omassa neukkarissa ja hallilla ja harjoitteluolosuhteissa ja pelaamaan sitten siinä jo harjoituspelikin Tsekkiä vastaan 20. päivä, mutta vasta 21. päivä niin sanotusti alkaa sitten se virallinen kuplaosuus, jolloin vähän vapaammin päästään sitten myöskin liikkumaan ja kohtaamaan hotellilla kenties sitten muita. Toki siellä on erittäin tiukat säännökset, että kasvomaskeja ja muita käytetään koko ajan, kun liikutaan ja ollaan. Myöskin sitten ihan ottelutapahtumissa, pois lukien pelaajat ja valmennus. Ja sitten näissä on aika tiukat sanktiot, säännökset. Meillä on kaikkien maiden ja järjestävän maan ja IHF:n kanssa ollut tässä nyt viimeiset 2 kuukautta lähes viikoittain kokouksia. Jos joku jotain näitä sääntöjä esimerkiksi karanteenin aikana yrittää poistua huoneestaan, siitä tulee todella tiukat taloudelliset sanktiot, plus että kyseinen ihminen poistetaan välittömästi sitten kuplaolosuhteista ja omiin kustannuksiin joutuu sitten kotimaahansa liikkumaan. Siinä oikeastaan semmoinen niin kuin lyhytkäisyys vielä mitä Pendo jo tuossa mainitsi. Ja toki sitten se semmoinen lisäys tuohon, kun täältä mennään sinne päähän. Ja nyt kun tämä viikko saadaan kaikille negatiiviset testit ja sitten päästään lauantaina tapaamaan joukkueen kanssa Vantaalla ja lähtemään kohti Edmontonia, niin myöskin sitten se aika, se 4 vuorokautta, niin kuin, että harjoitellaan, niin yritetään tietyllä tavalla kohdistaa harjoittelua ja palavereita pelaajille ja varmasti siellä sitten jonkinnäköistä viihdykettäkin Teamsien ja Zoomien ja WhatsAppien välityksellä pelaajiston kanssa ja johtoryhmän kanssa tehdään, että päästään aikaerosta mahdollisimman hyvin sen 4 vuorokauden aikana irti ja saadaan niin sanotusti joukkueen kemia kattoon viimeistään sinä aikana. Me ollaan jo nyt pelaajien kanssa oltu tosi tiiviisti. Me ollaan tämmöinen samantyyppinen videopalaveri pelaajiston kanssa pidetty ja päivittäin sitten taas meidän WhatsApp-ryhmässä käydään asioita läpi ja muistutellaan sen appin käyttämisestä, mistä Pendo tuossa mainitsi. Eli pari kertaa päivässä täytetään semmoista terveysäppiä, jotta sitten tämä meidän maahantulo helpottuu Kanadan päässä. Plus, että totta kai pelaajistolle on kerrottu kaikkinensa tässä kohtaa ne pääpiirteet, mitä toi tarkoittaa tuo aika tuolla ja mihin ollaan menossa. Ja sitten niin kuin tuossa Pendon kanssa on puhuttu, niin vielä hyödynnetään sitten, kun ollaan kasvokkain lauantaina ennen lähtöä ja käydään sitten konkreettisesti ihan kaikki vielä kertaalleen läpi. Sitten me palataan toivottavasti sitten kultamitalit kaulassa 7. päivä 1. Suomeen ja senkin jälkeen vielä otetaan
testejä lisää, että tästä kun testaaminen nyt aloitettiin, niin sitten testataan sitten ihan huolella päivittäin kunnolla aina sinne 7. päivään asti, kun palataan ja ollaan heti karanteenissa kotimaassa, otetaan tuloksia ja lähdetään sitten siitä kotipaikkakunnille ja vielä kertaalleen sitten käydään 72 tunnin sisällä ottaa testit, jotta sitten viranomaisten myötä niin vapaudutaan totaalisesti karanteenista maahantulon jälkeen.